Tippuuko nuo namuukset? Pupuu tuolla vähän lisääkin vielä tässä reenien päällä. Mistä Jarno munaa suu? Mistä Jarno munaa suu? Mistä Jarno munaa suu? Tippuuko nuo namuukset? Pupuu tuolla vähän lisääkin vielä tässä reenien päällä. Mistä Jarno munaa suu? Tippuuko nuo namuukset? Pupuu tuolla vähän lisääkin vielä tässä reenien päällä. Mistä Jarno munaa suu? Oli semmonen noukattimasu. Mistä Jarno munaa suu? Mistä Jarno munaa suu? Oli semmonen noukattimasu. Mistä Jarno munaa suu? Mistä Jarno munaa suu? Oli semmonen noukattimasu. I just suck. Mistä Jarno munaa suu? Mistä Jarno munaa suu? I just suck. I just suck. Tippuuko nuo namuukset? Pupuu tuolla vähän lisääkin vielä tässä reenien päällä. Alright. Mistä Jarno munaa suu? Oli semmonen Rektus, dick, kakakikkeli. Mikäs Slayeristikin joku lyhennys on? Se on Terry Kingin sanonut jossakin, että Slayer lyhennys on. Rektus, rektus, rektus. Ai, just suck. Hullun pitkä. Joo! Nordic Necropolis on oikeesti lyhenne. Niin. Se on... Rektus, rektus, rektus. No organic, rektus. Rektus. Dick. Jätkistä nopeutui siihen silloin nää... Mikä se on se akuorka se, tai siis peliruoikeen se, se riittää kuvaa. Mikä se on? Partio. Niin se. Rektus.